Better Pipe liikeideahan on ihan yksinkertainen, eli me valmistetaan valmiiksi eristettyä ilmanvaihtokanavaa. Voi sanoa, että kaikkeen rakentamisen tarpeisiin, mutta asuntorakentaminen on niin meidän leipälaji. Tämä kaikkihan se on alkuunsa uretaanista ensinnäkin, mutta tämä meidän nykyinen liiketoiminta, eli tämä ilmanvaihtokanavisto, näki päivänvalokuuna 2013. Määrälaskentapalvelua autetaan jo siellä niin sanotusti toimistoon pöydän ääressä sitten. Better Pipella on työntekijöitä 14, joista 12 työskentelee Haapajärvellä. Kuumimpina sesonkin aikoina meitä on tällä tuotannossa 7 henkilöä ja tarvittaessa on aina palkattu 2-3 kausiluontoista työntekijää. Olemme itse joutunut suunnittelemaan kaikki valmistusmenetelmät putken valmistukseen kautta osien tekemiseen. Tuotteista voisin sen verran kertoa, että kyseessä on siis sellainen uniikki tuote, eli meillä on tämä uretaanin eriste päällä, on peltiosato sisällä ja sinänsä ajatus ja idea hyvin yksinkertainen. Mutta se on meidän patentoima tuote, valmistusmenetelmä on patentoitu. Se on saanut paljon kiitosta asiakkailta nimenomaan siitä, että hyvin yksinkertainen käyttöön. Se, että Better Pipe on valittu vuoden 2023 haapajärviseksi yritykseksi, niin se on hieno tunnustus siitä työstä, mikä tämä porukka on saanut aikaisemmin. Erityisesti haluan kiittää tietenkin tätä omaa henkilökuntaa ja henkilöstöä, mikä meillä on tässä. Paljon nuoria työntekijöitä, joille tämä on ollut ihan ensimmäinen työpaikka ja on saanut ottaa vastuuta ja on halunnut ottaa vastuuta. Ollaan pystytty kehittämään jotain semmoista. Kiitokset tietenkin kaikille haapajärvisille yrittäjille ja Haapajärven yrittäjäyhdistykselle. On ollut hienoa tehdä yhteistyötä ja varmasti jatketaan tulevaisuudessa. Kiitos.